kunnioitusta kaunista pohjoiskarjalaista luontoa kohtaan. Ja tällä näyttelyllä me myös haluamme kunnioittaa 300-vuotiasta maakuntaa. Valokuvausnäyttelyn lähellä luonto ja avajaiset ovat käsillä. Tervetuloa avajaisiin. Näinhän se lyhyemmän kaavan mukaan menee. Mutta haluan tässä todellakin joitakin näkökulmia näistä kuvista, joihin tutustuin noin 20 minuuttia sitten. Ja joo, Matti Eskelinen on armoitettu luontokuvaaja vuosikymmenien takaa. Ja hän on nämä kaikki kuvat nyt ottanut. Mä ymmärsin, että nämä on viime vuosien aikana otettuja kuvia. No, Matti on aloittanut todellakin 60 vuotta sitten valokuvauksen siellä Lieksassa kotikonnuilla. Te olet Lieksan poikia. Ja minua viehätti se ajatus, että isäsi on opettanut sinua valokuvauksen tekemiseen, siis mustavalkokuvien tekemiseen. Tämä on sellainen asia, joka kovasti lämmitti sydäntäni ja voin todeta, että monet isät saisi opettaa tätä valokuvauksen alkeita lapsille. Ja jos oikein pitkälle mennään, todella välitä kuvien tekemistäkin. No, Matin suosituimmat kuvauspaikat ei ole yllättäviä. On Kolin kansallispuisto lähialueineen ja Ruunaan luonnonsuojelualue kokonaisuudessaan ja sen monimuotoiset virtaavat koskaan. Sitä, että kivi on tässä lähes ikuinen. Jos ajattelee 9000 vuoden aikajaksoa taaksepäin, niin kyllä nämä puut ovat tämä metsä uudistunut lähes 10-20 kertaa. No, ihmisen elo tässä kuvassa on varsin lyhyt ja pieni. Eli tässä mun mielestä, en tiedä, onko Matti symboloinut tätä pitkää ikää tässä ja ajatellut, että ihminen on vaan täällä käymässä ja luonto kumminkin on pysyvämpi. Terve metsä, terve pori, terve metsän ruhtinas. Tässä on poika suojas nuori, esiin käyhän voima täys, kuin tuima tunturin tuuli. Metsän poika tahdon olla sankar jylhän kuusiston, Tapiohan vain viholla, karhun kanssa painilyn, ja maailma unnoan jääköön. Viherjäisen lattialla, missä seinät hämmennään, tähtiteltan korken alla, käyskelen ja laulelen. Ja kaiku ympäri kiiri, kenen ääni kiiri sillä metsän immen lempeän, liehtaa riina miehen tillä
hieno helma hyppelee. Ja kultakiharat liehuu, ihana on täällä rauha, urhea on taistelo. Myrsky käy ja metsä pauhaa, tuuta iskee pitkäinen, ja kuusi ryskyen kaatuu. Metsän poika tahton olla, sankar jylhän kuusiston, Tapiolan vaini olla, karhun kanssa painilyyn, ja maailma on holan jääkö. Miksi? No siihen on muutamia seikkoja, joitakin niistä tuon tässä esille. Olen ensinnäkin syntynyt lähellä luontoa savusaunassa. Alkuvuodet asuin Viensuulla keskellä metsää, hirsimökissä korkealla mäellä. Pihapiirimme korkeimman kuusen latvasta katselin pienisen Mönninselän takana näkyvää Lieksan kauppalaa ja pienisellä seilaavia laivoja. Ikä oli silloin 4-6 vuotta. Isä ja äiti olivat perunapellolla ja kiipesin semmoisen 30 metriä korkean kuusen latvaan ja huusin sieltä, hei, kosketaan latvakenkään. Ja tuli pihapiirin kaikki lähikuuset kiivettyä ja osa koivuistakin ja talonkatolle kiipesin miltä nurkalla tahansa. Jo pikkupojasta alkaen kuljin metsässä isän matkassa hänen metsästysretkillään. Itse vein omat lapseni luontoon ja nyt poikani Juha-Matti on perehdyttänyt omat lapsensa, Otson ja Piljan. Otso on täällä. Samoin, ja tehnyt heistä luonnon ystäviä. Kodin vaikutus on luontosuhteen syntymiseen erittäin suuri. Tiaisten ja oravien kuvat olen ottanut lähellä kotia, lintujen ruokintapaikalla suurimman osan. Karhukuvat otin aidossa luonnossa, en mistään piilokojusta. Toisaalta, kun täällä puhuttiin, että lähellä luontoa, niin en mennyt kyllä ihan lähellä näitä karhuja. Karhuemo oli varmasti koko ajan tietoinen minun läsnäolostani, niin sen huomasi karhusta, mutta nähtävästi hyväksyi minut. Tosin kauko-objektiivin kanssa suht koht pitkältä matkalta kuvasin niitä. Kuvia ei ole muokattu kuvan käsittelyohjelmalla, eli tämäkin on tätä lähellä luontoa. Yhtä kuvaa lukuun ottamatta. Ystäväni Pentti Björninen loihti ruskosuohakan siipien olle sälyä. Ne oli muuten vähän liian tummat. Luonnon monimuotoisuuden väheneminen huolestuttaa minua. Metsä yksipuolistuu. Hömö, kuusi ja töyhtötiaiset ovat uhanalaisia. Puukkelit ovat katoamassa. Yritän kuvillani auttaa näitä pikkuystäviäni. Kuvani kertonevat yhtä paljon minusta kuin näistä kohteistani. Minulla on hidas puhe ja kankea kieli niin kuin Raamatun Mooseksella. Puhukot kuvat minun puolestani niin kuin Aaron puhui veljensä Mooseksen puolesta. Tervetuloa minunkin puolestani näyttelijä. Isot kiitokset Lasermedialle kuvien ja julisteiden tekemisestä. Itse olisin pystynyt tulostamaan vain A4-kokoa olevia kuvia. Kiitokset Kirsti, Jouko ja Juha. Kiitokset Talkoovelle näyttelyn ripustamisesta kauniina sunnuntaipäivänä. Ilman Pirjon, Terttu-Liison ja Matin apua taitaisimme yhä ripustaa viimeisiä kuvia. Kiitokset myös taitokorttelin Tuijalle. Hän antoi tilan kuukaudeksi kuviani varten. Ja kiitokset myös tarjoilijoille Seijalle ja Anna-Liisalle.
Ilman vaimoni Armin patistelua en olisi uskaltanut ryhtyä näyttelyn järjestämiseen. Oli muuten aikamoinen urakka. Ainahan sitä kuvia näpsäyttelee, mutta yritäpä laittaa niitä näytteille. Nyt sitten voimme siirtyä katselemaan näitä kuvia, mitä täällä on. Osa varmasti kerkisi jo vähän katsellakin, mutta mielelläni muutamia niistä haluan kommentoida. Olkaa tervetuloa. Inarista. Valitettavasti en päässyt valokuvanäyttelyn avajaisiin. Verhokalastus ja hirvenpyyntireissu oli sovittu ennen kuin tiesin tästä näyttelystä. Täällä ollaan kuitenkin hengessä mukana. Luonto on jokseenkin vahvasti läsnä täälläkin. Olemme lähellä luontoa.